Vittu missä se? Oi perse. Yksi tuli ovelta. Näks on? Aman. Nice. Hätäinen äijä. Kyllä. Hieno des. Juos suoraan tähtäimeen, niin piti Juu. Mulla on vaan niin piilossa, että pääsee sit tosta. Mainit sisään, jos ne sattuis tulla. Mä tuun. Tai mene yksin mene. Noin. Highway 2. Pommi siihen. Ai jätkä jahtaa. Siellä ovella. Yksi tulee haikve. No vittu. Oli vähän kuteen. Lata. Pätevä äijä. Esiin. Toisaalta jos ei nähnyt sua, niin noin mäkin oisin pelannut. Periaatteessa. Eihän siinä. Joo. Se ei kuulu sitä latausääntö. Teemo. Pertsan katkarapu mielessä. Vissiin Teemo support. En mä tiedä miten. Kyllähän se kun kuu heittää, niin ei pysty ADC oikein iskemään. Sitten vielä ne sienut, niin ärsytät potis. No totta. Niin mäkin katsoin. Niin, sillä on teleportti kousti. Tai ehkä niillä ei oo supportti. Koska Gangplank ja Teemo topis. Vähän Donatekoalia pystyy. Toi niin assukulu vois laittaa. No nyt on sen tää oikea olo. Ha! Siellä joku trolli tässä. Juu, kerrankin näin päin. Tee Jep. omassa tiimissä joku tuollainen Teemo. Helppo ei tappita. Oho! Mä katsoin sinne jo. Sori. Mäkin kävin tässä. Nyt sä tarvit. Syrjää 2-0. 2 minuutissa.